Tervetuloa ikiuneen. Tämä podcast ei sovi kaikille kuulijoille, eli etenethän omalla vastuullasi. Tässä jaksossa on lapsiuhreja, eli jos tämmöinen aihe ei sovi sinulle, niin nyt on hyvä aika lopettaa kuunteleminen. Pieni Hofsgrundin kylä oli valtavan lumimyrskyn keskellä. Tämä lumimyrsky oli yksi pahimmista 40 vuoteen. Paikallisen Doberhofin maatilan omistaja kuuli yhtäkkiä kovaa koputusta etuoveltaan. Kun hän avasi oven, niin hän näki 2 nuorta englantilaista poikaa vapisemassa kylmästä. Pojat eivät juurikaan puhuneet saksaa, mutta onnistuivat jotenkuten sanomaan yhden ymmärrettävän lauseen. Sairaita poikia vuorella. Apua. Jokin tässä tilanteessa oli pahasti vialla. Pojilla oli yllään shortsit tässä valtavassa lumimyräkässä. Miksi vuorella oli ylipäätään lapsia? Tämmöisessä säässä, kuten moni meistä suomalaisista ehkä ymmärtää, ei lähdetä vuorille vaeltamaan, eikä etenkään shortseissa. Kyläläiset päättivät yhdistää voimansa ja lähtivät katsomaan, mistä oikein oli kyse. He suuntasivat lumimyrskyssä vuorelle, josta he sitten löysivät nuoria poikia lähes kokonaan lumen peitossa. Aikuisia ei ollut näkösällä. 27-vuotias opettaja Kenneth Keast opetti saksaa, äidinkieltä ja liikuntaa Strandin koulussa Lontoon Brixtonissa. Hän oli saanut mainion ajatuksen rentouttavasta kevätlomasta Saksaan hänen oppilailleen. Oppilaat matkustaisivat Kennethin kanssa Freiburgiin, josta he sitten kävelisivät Schwarzwaldin metsän läpi toiseen kaupunkiin Todtnauhun. Tämä aktiviteetti olisi varsin helppo. Siinä ei pitäisi olla minkään sortin ongelmia matkalla, joten 10 päivää riittäisi koko reissulle kävelyineen, matkustuksineen, kaikkineen. Poikien vanhemmat tietenkin suostuivat. Perjantaina 17. huhtikuuta 1936 Kenneth Keast ja 27 hänen oppilastaan, jotka olivat iältään 12 ja 17 vuoden välillä, tapasivat nuorisohostellinsa ulkopuolella Freiburgissa. Pojat jutustelivat innokkaasti ja naureskelivat keskenään, mutta heidän opettajallaan herra Keastillä oli kuitenkin edelleen pieni kysymys tässä vaiheessa matkaa. Hän lähestyi 2 hostellin työntekijää, jotka ihmettelivät, kun herra Keast tässä vaiheessa vielä kysyi suuntimia vuorelle. Keastin annettua heille karttansa työntekijät myös huomasivat, että tämä kartta ei ollut vaellusreissuille sopiva. Se oli hyvin yksinkertainen ja siitä näkyi vain päätiet. He kuitenkin piirsivät Keastille sopivan reitin ja varoittivat samalla, että ryhmän tulisi pysyä pelkästään päätiellä, koska sää oli huonontumassa minuutti minuutilta. Hostellityöntekijät huomasivat myös, että ryhmällä ei ollut vettä mukana lainkaan ja lapsilla oli hyvin kevyet kesätamineet yllään. Mikään näistä tamineista ei viitannut siihen, että he olisivat lähdössä vaeltamaan metsän halki, etenkään vuorelle. Tamineissa ei myöskään ollut paljon järkeä sen suhteen, että työntekijät tiesivät, että reitti olisi noin 21 kilometriä pitkä. Turistineuvonta oli myös kertonut herra Keastille edellisenä päivänä, että aluetta lähestyi suhteellisen paha myrsky. Herra Keast kuitenkin omasta mielestään kuvitteli, että hän tietää paremmin kuin paikalliset ja
Hän vastasi, että englantilaiset ovat kyllä tottuneet nopeasti muuttuvaan säähän. Saatte itse päättää tässä tarinan varrella, että onko herra Keast pelkästään tavan idiootti vai ihan silkka hirviö, sillä matkan varrella hän teki useita päätöksiä, jotka johtivat omalta osaltaan tähän tragediaan. Juuri aamu 9 jälkeen naureskeleva ja innokas poikajoukko seurasi opettajansa kohtaloihinsa. Heti alkuun joukkio olisi voinut hypätä raitiovaunuun, joka olisi vienyt heidät sitten tämän 3 kilometrin matkan vuoren juurelle. Herra Keast kuitenkin päätti tässä vaiheessa, että sinne on parempi suunnata jalan. Tässä vaiheessa lunta alkoi sataa jo niin paljon, että se jäi jo maahan. Koska herra Keast oli oivallinen päätöksentekijä, hän ei tietenkään pysynyt tällä päätiellä, vaan vei sitten lapsijoukkion pohjoiseen. Saint Valentin Innin omistaja Fritz Trenkel ja hänen poikansa olivat matkalla kaupunkiin, kun he tulivat vastaan poikajoukkoa. Puoli tuntia myöhemmin he näkivät poikajoukon uudelleen. Näytti siltä, että tässä lyhyessä ajassa joukkio oli eksynyt ainakin kerran. He kävelivät ympyrää. Fritzin mukaan lunta satoi jo niin kovasti, että pojilla oli lunta päässään ja he selvästikin kärsivät kylmästä. Ystävämme herra Keast tässä vaiheessa koputti sitten Fritzin oveen, koska ilmeisesti hän oli kyllästynyt kävelemään ympyrää tällä vuorella. Fritzin vaimo Susanna avasi oven ja herra Keast kysyi häneltä sitten suuntimia Schauinslandin vuoren huipulle. Susanna sanoi tähän, että tämä ei ole kovinkaan loistava idea, mutta herra Keast tietenkin sanoi, että kyllähän me sinne kävellään, näin englantilaisina. Susanna paikallisena tiesi, että tämä tehtävä oli silkka mahdottomuus, ja hän sanoi herra Keastille, että tällaisessa säässä eksytte varsin helposti, että turha sinne on tänään lähteä. Mutta herra Keast jälleen suuressa älykkyydessään sanoi, että hän vaan putsaa lumet näistä polkumerkeistä, että kyllä he pärjäävät aivan hyvin. Sitten hän vaan syöksyi ulos. Trenkelin perhe jäi katsomaan tätä joukkiota, kun he jälleen kerran lähtivät seuraamaan opettajansa lumimyrskyyn. Myöhemmän lausunnon mukaan perhe sanoi, että tämä näky oli aivan karmiva. Noin kello 14.30 joukkio oli ohittanut Solakan ja Kollerhaun potkimalla lumeen polkua siinä kävellessään. 2 paikallista metsuria oli matkalla kotiin samalla, koska he eivät tämmöisessä säässä voineet ulkona tehdä töitään. Tässä vaiheessa he tulivat poikia ja tätä herra Keastia vastaan. Ja jälleen kerran nämä metsurit varoittivat herra Keastia etenemästä tämmöisessä säässä. Mutta yllätys, yllätys, herra Keast tietenkin sanoi heille, että ei tässä mitään hätää ole, älkääpäs meidän bisneksiin puuttuko ollenkaan. Metsurit eivät sitten voineet tälle mitään, koska herra Keast ei yksinkertaisesti suostunut kääntämään päätänsä. Niinpä he sitten näyttivät hänelle reitin Kaplerin laaksoon. Herra Keastin oman lausunnon mukaan noin puoli tuntia myöhemmin, noin kello 3, 2 nuorinta poikaa ryhmässä alkoi valittamaan kylmää. 14-vuotias Roy Witham alkoi liukastella. Tässä vaiheessa lunta oli noin 61 senttiä. Noin kello 15.15 ryhmä viimein saavutti Kaplerin laakson, jossa paikallinen postimies Otto Steyert
tuli heitä vastaan. Oton mukaan herra Keast kysyi, oliko tämä reitti Todnauhun. Otto sanoi, että kyllähän tällä polulla sinne pääsee, mutta älkää menkö sinne tämmöisessä säässä, koska ette pääse perille. Lunta oli järkyttävät määrät, sää oli huono, lapset selvästi vapisivat kylmästä ja selvästikin kärsivät kylmästä. Otto sanoi, että vie hyvä mies nuo lapset tuohon läheiseen kaivosmiesten tavernaan lämmittelemään ja odottakaa siellä, että tämä lumimyrsky menee ohi. Kuten arvata saattaa, tässä vaiheessa herra Keast oli hyvinkin älykäs ja tietenkin tiesi paremmin kuin nämä lukemattomat paikalliset, jotka häntä yrittivät varoittaa. Lapset olivat ehkä märkiä ja selvästikin uuvuksissa syvässä lumessa kahlaamisesta, mutta herra Keastin mielestä tämä oli ihan ok asia ja he jatkaisivat kohti Todnauta. Otto aneli Keastia tulemaan järkiinsä ja viemään lapset turvaan. Sen sijaan Keast jatkoi pimeään, lumiseen ja kylmään metsään. Tämän jälkeen ryhmää ei nähty moneen tuntiin. Kello 17 ryhmä sitten viimein ilmestyi metsästä täysin uuvuksissa. 14-vuotias Jack Eatson oli hyvin lähellä fyysistä romahtamista, syvässä lumessa, sään edelleen huonontuessa. Herra Keast oli kartastaan jotenkuten löytänyt läheisen kylän, Hovsgrundin, ja hän halusi sitten kävellä sinne etsimään jonkin sortin lämpöä ilmeisesti. Ja hänen mukaansa tässä vaiheessa oli liian myöhäistä kääntyä takaisin. Niinpä hän määräsi muut pojat antamaan Jack Eatsonille vähän kakkua ja jonkinlaista hedelmää. Tämä välillä vaihtelee raportista toiseen, mutta kyseinen hedelmä oli joko appelsiini tai omena. Hän myös kehotti poikia laulamaan jotain piristäviä lauluja, että saadaan Jack sitten takaisin tolpilleen. Ihme kyllä, mainion johtajamme kartta ei tietenkään osoittanut sitä, että heidän tulisi kiivetä Schauinslandin huipulle päästäkseen Hovsgrundiin. Lunta oli nyt vyötäröön saakka. Ja jos unohditte, niin pojilla oli shortsit ja sandaalit jalassa. He olivat kahlanneet tässä vaiheessa lumessa useamman tunnin ilman vettä. Miettikääpä sitä. Noin kello 18 pimeys alkoi laskeutua. Ryhmä oli tässä vaiheessa lähestynyt Schauinslandin huippua, ja jos tilanne ei ollut synkkä aiemmin, niin nyt sitten viimeistään oli, koska etevä johtajamme vei nyt lapsia Hovsgrundista poispäin, vastapäiseen suuntaan. Lapset olivat nyt kahlanneet lumessa 9 tuntia ja nuorimmat heistä ei enää jaksaneet. He kaatuivat lumeen. Jostain syystä tässä vaiheessa ryhmä jakaantui ja 17 27 pojasta lähti joko hakemaan apua tai sitten he vain hylkäsivät nuoremmat pojat hidasteena. Myöhemmin tietenkin herra Keast itse väitti, että hän oli keksinyt tämmöisen pelastusoperaation, jossa hän sitten lähetti nämä vanhemmat pojat hakemaan apua. Sellainen johtaja hän nyt vain oli. Nyt oli siis pimeää, kylmää ja kokonaisuudessaan ihan täyttä helvettiä. Eikä kukaan tiennyt, mihin suuntaan pitäisi lähteä. Jollain ihmeen kaupalla noin 20-30 kaksi vanhempaa poikaa löysi Hovsgrundin kirkonkellojen avulla.
He onnistuivat kertomaan paikalliselle maanviljelijälle huonolla saksallaan, että nyt oli piru merrassa. Kyläläiset alkoivat myös kuulla epätoivoisia huutoja vuorelta. Jotain kamalaa oli selvästi tapahtumassa ja kyläläiset päättivät suunnata lumimyrskyssä vuorelle. Olivathan ne kuitenkin normaaleja ihmisiä, niin eivät halunneet jättää lapsia lumisiin kohtaloihinsa. Pelastusoperaatio vietiin loppuun noin kello 23. Kyläläiset kantoivat lapsia selässään, suksilla, pulkissa, missä ikinä. Jopa herra Keast löytyi sitten hieman myöhemmin kauempaa 2 tajuttoman pojan kanssa. Paikalliset lääkärit kuulivat sitten tästä varsin synkästä tilanteesta ja suuntasivat apuun niin nopeasti kuin pystyivät fyysisesti, koska lunta oli nyt paikoin rintaan saakka. Valitettavasti 2 poikaa menehtyi jo tässä vaiheessa. 2 muuta poikaa menehtyi myöhemmin tuona yönä ja 1 menehtyi vielä myöhemmin freiburgilaisessa sairaalassa. Menehtyneet olivat 12-vuotias Francis Bourdilan, 13-vuotias Peter Ellekamp, 13-vuotias Stanley Lyons, 14-vuotias Jack Alexander Eaton ja 14-vuotias Roy Witham. Hauska kävelyreissu olikin nyt muuttunut painajaiseksi. Se maksoi 5 pojan hengen. Tarina levisi kulovalkean tavoin ja jo seuraavana päivänä media jahtasi herra Keastia, joka ei sitten ehkä ymmärrettävistä syistä halunnut myöntää, että joko hän oli täysi taulapää tai ihan silkka hirviö. Niinpä hän kertoi pienen tarinan. Hän sanoi, että myrsky pääsi yllättämään heidät ihan täysin. Kukaan ei ollut koskaan varoittanut häntä, että näin voisi käydä. Ja hän tietenkin teki kaikkeensa, että moinen katastrofi vältettäisiin. Hän myös sanoi, että ryhmällä oli ollut mukana sukset, ei siis sandaalit, vaan sukset. Hän oli sankari, joka oli yrittänyt pelastaa lapset. Toisaalla sitten henkilö, josta olette ehkä kuulleet aiemmin, keksi, että tästä tulisi aivan loisto PR:ää olympialaisia varten. Tämä henkilö oli tietenkin Hitler. Vuoteen 1936 mennessä Britannian ja Saksan välit eivät olleet ihan loistokunnossa, mutta tässä vaiheessa sotaa haluttiin vielä kaikin tavoin välttää, eli nukkuvaa karhua ei niin kutsutusti haluttu sitten potkia persiille. Hitler ei halunnut, että Britannia alkaisi kaivelemaan Saksassa mitään, joten sen sijaan, että herra Keast olisi heitetty susille niin kuin olisi pitänyt, saksalaiset sitten tukivat tätä sankaritarinaa. Hitler myös määräsi ympärivuorokautisen valvonnan näille 5 menehtyneelle pojalle, kunnes heidän ruumiinsa lähetettiin kotiin 21. huhtikuuta. Hitler oli myös lähettänyt arkkujen mukana ihan henkilökohtaisesti kukkia poikien perheille. Tässä vaiheessa, kuten jo aiemmin mainitsinkin, niin herra Keast tuntui unohtaneen, että useampikin henkilö häntä varoitti myrskystä ja kehotti häntä joko kääntymään takaisin tai pysähtymään ja odottamaan apua. Hänen mukaansa kaikki tapahtui siis, koska sää muuttui aivan yhtäkkiä. Kukaan ei ollut häntä varoittanut, kukaan ei olisi voinut ennustaa, että näin kävisi. Ja tämän lausunnon hän antoi myös Saksan pääsyyttäjälle, joka ei sitten tämän lausunnon perusteella nähnyt mitään rikokseen viittaavaa, ja pääsyyttäjä sitten vapautti herra Keastin ja lähetti hänet takaisin kotiin Britanniaan.
Noin viikkoa myöhemmin syyttäjä sai todistajan lausunnot näiltä paikallisilta kyläläisiltä, jotka sitten jostain syystä erosivat herra Keystin lausunnosta suhteellisen paljonkin. Syyttäjälle oli nyt selvää, että herra Keys oli valehdellut ja että häntä tulisi syyttää vähintään taposta. Hän sitten kirjoitti varsin viiltävän raportin herra Keystin luonteen piirteistä ja hänestä ihmisenä ja suositteli tutkintaa. Kotona Lontoossa paikallinen kaupunginhallitus perusti tämmöisen tutkintalautakunnan, jossa herra Keys oli jäsenenä itsekin. Lautakunta sitten mietiskeli, että oliko herra Keys tehnyt jotain rikollista, oliko hän jättänyt lapset oman onnensa nojaan aivan täysin, mutta jälleen kerran Keys pääsi kuin koira veräjästä. Hän oli viaton opettaja, joka oli kärsinyt oppilaidensa ohella. Hän ei ollut tehnyt mitään väärää. Raukka parka. Alle viikkoa myöhemmin tästä tapauksesta herra Keys tapasi ihastuksensa, joka oli myös opettaja. Ja tavattuaan tämän naisen samana päivänä herra Keys kirjoitti tälle naiselle kirjeen sanoen, että tämä kyseinen päivä oli ollut hänen elämänsä onnellisin, koska oli päässyt jutustelemaan tämän ihastuksensa kanssa. Huomioiden, että tämä oli alle viikko siitä, kun hän oli aiheuttanut 5 lapsen kuoleman. Hieno mies siis. Tähän väliin on sanottava, että en vaan itse henkilökohtaisesti kykene ymmärtämään, miten voi joku olla näin kylmä. Häntä ei tuntunut vaivaavan ollenkaan, että näin oli tapahtunut ja hän oli aiheuttanut 5 lapsen kuoleman. En vaan pysty käsittämään. Mulla on itsellä lapsi, enkä voisi kuvitellakaan, että mä veisin lapsia tai ketään, edes aikuista, shortseissa ja sandaaleissa, moisessa lumimyräkässä, lumihankeen kävelemään moneksi tunniksi. Siellähän on ihan sama olisi olla paljain jaloin siellä lumihangessa. Mä en vaan, aina kun näitä tarinoita lukee ja näitä tulee vastaan, niin tää on ihan käsittämätöntä, tämä ihmisten käyttäytyminen. Ja omasta mielestä tässä on vielä surullisempaa se, että nämä lapsethan eivät puhuneet saksaa, joko puhuivat sitä hyvin vähän tai eivät ollenkaan. Ja herra Keys kyllä puhui saksaa, koska hän oli Saksan opettaja. Niin lapsethan eivät ymmärtäneet näitä paikallisten varoituksia. Ja herra Keys sai väittää heille sitten ihan mitä tahansa. Kaiken muun hyvän päälle tämän saksalaisen syyttäjän raportti meni hukkaan, eli posti ilmeisesti hukkasi sen. Ihan tahattomasti tietenkin. Ja tämä lontoolainen komitea ei sitten koskaan kuullutkaan siitä. Syyttäjä laittoi kaikki toimet paussille. Hän ei ryhtynyt syyttämään herra Keystiä mistään, mutta antoi kuitenkin raportinsa sitten Daily Express-lehden päätoimittajalle, mutta siitäkään ei sitten tullut sen kummempaa huutoa. Yhden uhrin isä, Jack Eaton, ei uskonut itse Keystin tarinaa ja hän matkusti Freiburgiin useamman kerran etsimään vastauksia henkilökohtaisesti ja niitä hän saikin. Järkyttäviä sellaisia ja sen lisäksi hänelle oli selvää, että kukaan viranomainen ei suostuisi pitämään Keystia vastuussa syystä tai toisesta. Ja Jack Eaton alkoi sitten painamaan itse julisteita ja pamfletteja, joissa hän kertoi, mitä oli oikeasti tapahtunut. Ja näitä hän jakoi ihan ympäri Lontoota.
Keast suuressa viisaudessaan alkoi suunnitella toista luokkareissua ulkomaille, muistaakseni Itävaltaan, mutta tämä isä Jack Eatsen kertoi kaikille, jotka vain suostui kuuntelemaan, että älkää hyvät ihmiset, antako lapsia tämän miehen käsittelyyn. Ja tämä toinen reissu sitten peruuntui. Valitettavasti kukaan viranomainen ei suostunut kuuntelemaan Jack Eatsenia ja jopa Britannian pääministeri Stanley Baldwin, joka luki tämä koko syyttäjän raportin, ei suostunut tarttumaan toimeen. Jack Eatsenin pojan 16. syntymäpäivänä Jack jätti kukkia herra Keastin ovelle, josta hänet sitten pidätettiin hänen huutaessaan, että minun poikani on murhattu. Jack jopa tilasi muistomerkin näille 5 pojalle ja hän halusi, että siihen kirjoitettaisiin, että heidän opettajansa hylkäsi pojat epätoivon hetkellä, mutta saksalaiset viranomaiset eivät suostuneet moiseen ja nykyään muistomerkissä on vain tyhjä tila siihen, mihin tämä olisi kirjoitettu. Kyläläiset kaikeksi kunniakseen sitten maksoivat tämän muistomerkin. Sodankaan jälkeen kukaan ei suostunut tarttumaan toimeen, kukaan ei välittänyt, ja Jack Eatsen lopulta kuoli psykiatrisessa sairaalassa. Hänen poikansa kuolema oli täysin tuhonnut hänet ihmisenä, hänen elämänsä ja hänen avioliittonsa. Hän oli taistellut katkeraan loppuun saakka poikansa puolesta ja myös näiden muun 4 pojan puolesta. Hän sanoi, että hänen poikansa oli ollut hänelle kaikki kaikessa, koko maailma, ja lupasi taistella tämän puolesta, ja niin hän tekikin. Herra Keast sai jatkaa opettamista, ja lopulta hänestä tuli myös rehtori. Millään kouluista ei ollut tietoa, mitä hän oli tehnyt, eli tämä koko tapaus virallisesti katosi historiankirjoissa, ja herra Keast itse kuoli vasta 1971 pitkän ja valitettavan menestyksekkään uran jälkeen 63-vuotiaan. Kuten mainitsin, niin tämä tapaus katosi tyystin virallisista historiankirjoista, kunnes paikallinen opettaja ja amatöörihistorioitsija Bernd Heinmüller alkoi kaivella tätä tapausta 2000-luvulla, ja hän sitten löysi tämän syyttäjän raportin Freiburgin arkistoista ja paljasti vuosikymmenten valheet ja peittelyn. Tämä ei ollutkaan ollut onnettomuus, vaan 5 lapsen kuoleman aiheutti opettaja, joka petti häneen luottaneet lapset ja näiden vanhemmat.